pelin jälkeen sitten Melart sai pikkuisen huutia siitä, että ei ihan kaikki isännän toimet onnistuneet. Ja nyt on Melart ottanut kyllä sellaisen paikan, että nyt ei kaverit paljon siellä kukkoille. 17 maaottelu ja sitten vetää itävaltalaispelaaja kyllä rajusti päin suomalaismaalivahtia. Ja siellä on Niklas Haagman heti ja sinne menevät kaikki muutkin. Ja nyt alkaa mylläkkä sitten, koska siinä veti itävaltalaispelaaja todella rumasti päin. Joni Ortiota, oliko sitten vahinko vai ei, mutta joka tapauksessa siitä se syntyi. Ja mellakka on tietysti valmis. Ja näin ollen suomalaiset pitävät huolen siitä, että tällaista toista kertaa ei pääse tapahtumaan. Ja näin kun 9.59 ottelun toista erää jäljellä, niin sitten lähdetään katsomaan rangaistuksia. Sinne komennetaan ilman muuta ensimmäisenä pelaajista Rafael Herburger, joka oli nimenomaan se, joka kolasi Ortion kumoon siellä. Ja sitten katsotaan, ketä muita sinne lähtee. Siellä on siis 22. Puolustaja Thomas Pökkö on siinä. Tässä on nimenomaan Herburger. Se oli kyllä pientä kostoa ilmeisesti sitten oli, kun hän Ortion kolaa siinä, kun hän Melartin kanssa käy vähän tätä rupattelua ja seuraavassa tilanteessa sitten pyyhkäisi. Ja tässä näin se tulee. Katsokaa, Herburger tulee siellä ja vetäisee siinä. No kyllähän Ortionkin tietysti tiedetään, Ortion kummelitaidot on sen verran pelissä tietenkin mukana, että heittää siinä heti pötkölleen, että ei tässä nyt sentään sen vakavampaa ole kysymyksessä, mutta siitä huolimatta kuitenkin itävaltalaispelaajan rangaistusaitio. Ja katsotaan nyt, mitä tästä lopulta sitten tulee, koska muitakin rangaistuksia siitä varmasti seuraa. Suomalaiskannattajat sieltä jakelevat myöskin mielipiteitä. Nyt palaveria pidetään ja siellä on tosiaan Joni Ortio, jolle on kertynyt ottelussa 7 torjuntaa. Ja siellä on nyt sitten Thomas Pökkö ja Rafael Herburger ovat siellä rangaistusaitiossa. Eli tietysti Pökkö tulee sinne väkivaltaisuuden vuoksi. Herburger saa tämän estämisestä tämän rangaistuksen. Täällä sitten Melart väkivaltaisuudesta myöskin 2 minuuttia, joten tilannehan jatkuu Suomen osalta ylivoimapelillä tietysti.